Hei lapsek! Tervetuloa Jeesuksen sanojen muistojakeiden pariin, päivä 3. Tämän päivän muistojae on Matteuksen evankeliumin luvusta 4 jae 7. Jeesus sanoi hänelle, taas on kirjoitettu, älä kiusaa Herraa sinun Jumalaasi. Matteus 4 jae 7. Sanotaan se hitaasti. Jeesus sanoi hänelle, taas on kirjoitettu, älä kiusaa Herraa sinun Jumalaasi. Matteus 4 jae 7. Jälleen kerran, mukavaa ja selkeä. Jeesus sanoi hänelle, taas on kirjoitettu, älä kiusaa Herraa sinun Jumalaasi. Matteus 4 jae 7. Tämä tarkoittaa, että emme saa koetella Jumalaa väärällä tavalla. Meidän tulisi luottaa häneen, totella häntä ja kunnioittaa häntä. Sanotaan se ilolla. Jeesus sanoi hänelle, taas on kirjoitettu, älä kiusaa Herraa sinun Jumalaasi. Matteus 4 jae 7. Vielä kerran, viimeistä kertaa. Jeesus sanoi hänelle, taas on kirjoitettu, älä kiusaa Herraa sinun Jumalaasi. Matteus 4 jae 7. Erinomasta. Muista, että luotamme Jumalaan nöyrällä sydämellä. Ja lapset, painakaa tykkää, jos rakastatte oppia raamatun lauseita, ja tilatkaa lisää Jeesuksen sanoja muistilauseita varten.